Joo. Joo, hyvää iltapäivää kaikille. On Vesa Kotaviita Työturvallisuuskeskuksesta ja mukava päästä tänne esittelemään päivitettyä Kamat-tietokortti sisältöä työpaikoille. Tässä aamupäivän aikana, iltapäivän aikana kuultu erinomaisia esityksiä siitä, että miten kemiallisia tekijöitä tunnistetaan ja selvitetään ja huomioidaan erilaisista altisteista olevia terveyshaittoja. Kuten tiedetään, niin ammattitautiosastoissa niin kemiallisten tekijöiden altisteiden osuus on merkittävin yksittäinen tekijä, ja senkin takia tietysti näiden asioiden kanssa on hyvä, että EU-tasolla ja kansallisella tasolla niin asioita viestiä viedään vahvasti sitten eteenpäin. Työturvallisuuskeskuksesta en ajatellut sen pitempää tarinaa tässä teille kertoa. Täällä on aika paljon tuttuja ja meidän verkostoa, niin suurin osa varmaan Työturvallisuuskeskuksen kansallisen roolin tietää lyhyesti ehkä, että ollaan Työmarkkinakeskusjärjestöjen hallinnoima yhdistys, toimitaan tuolla Helsingissä, meillä on toimisto, mutta että Ivalo Hanko-osasto on varmaan se väli, missä sitten muuten toimitaan, ja meidän perustehtävä on tietysti tuottaa tietoa työturvallisuudesta, työsuojelusta ja yhdessä sitten työpaikkojen, työmarkkinajärjestöjen kanssa meidän erilaisissa yhteistyöryhmissä. Koulutetaan, tiedotetaan, viestitään. Meillä on noin 15 000 henkilökurssipäivää vuodessa ja noin 400 koulutustilaisuutta. Yhtenä työvälineenä, joka on teille kaikille tuttu, on varmaan myös työturvallisuuskortti, joka on sitten myös meidän hallinnolla. Mutta varsinaiseen asiaan, Kamat-tietokortit on meillä ollut läsnä reilu 10 vuotta meidän työmarkkinoilla. Ensimmäinen steppi otettiin 2006. TSR-rahoituksella lähdettiin niitä tuottamaan. Sen aikaisessa ohjausryhmässä oli mukana Metalliliitto, sosiaali- ja terveysministeriö, työpaikat ja osa työpaikkojen sitten työterveyshuollosta. Mahtaako olla joku henkilö muuten läsnä, kun on näillä alkumetreillä joskus ollut Kamat-tietokorttien kanssa jossain kosketuspinnassa? Harri. No hyvä, Harri. Joo. Olitteko te kohde työpaikkana silloin, kun näitä Scaniaa? Silloin kysyttiin näitä kommentteja. Joo, kyllä. Hyvä. Joo. Sieltä tosiaan lähdettiin liikkeelle ja niin kuin otsikko tulee, ensin mä ajattelin, että mä pidän niin kuin tämmöisen Kamat-puheenvuoron, että nyt on Kamat pöydällä, mutta mä vaihdoin viime hetkellä, niin kuin monesti kannattaa. Se on tänä päivänä pitää olla vähän jotenkin hygieninen tuosta, mitä suustaan päästään. Mutta Kamat, lyhennehän tulee kemiallinen altistuminen metalli- ja autoalan työtehtävissä. No nyt mä tiedän, että meillä on verkostoa muidenkin toimialojen puolelta, niin tämä ei mitenkään nyt poissulje, että olisi mitenkään toimiala riippuvainen. Meillä on täällä paljon kunnossa pitotyö, meillä on maalaukseen liittyvää, meillä on liuottimista, erilaisista työvaiheista, työkuvauksista olevia prosesseja, jotka tietenkin näitä altisteita monillakin toimialalla tuottaa. Eli ihan kannattaa, jos ei nyt vielä ollut sitten tuttua tässä ennen tätä huikeaa presentaatiota, niin sitten tutustua sitten myöhemmin asiaan. No, korttien sisältö on tosiaan, että kemiallisten altisteiden tekijöistä ja erilaisista terveysriskeistä. Työterveyshuollon tukena työpaikkaselvityksessä, työpaikkojen tukea vaikka kemiallisten riskinarviointien mukana. Tässä edellisessä puheenvuorossa todettiin, että kemiallisten riskien arviointi on yksi keihäänkärki, jota nyt kansallisesti tietysti kannattaa viedä eteenpäin. Eli myös siihen, että työpaikoilla tunnistetaan, tunnetaan ja tehdään ne riittävät kemiallisten varojen altisteiden ehkäisyyn riittävät toimenpiteet. Työterveyslaitos on ollut hyvin aktiivinen toimija tässä koko meidän prosessin aikana, ja aikoinaan myös Työterveyslaitos sitten toteutti nämä ensimmäiset tietokortit.
on pitänyt yllä tässä nyt sen reilu 10 vuotta, 11 vuotta sivustoja, näitä tietokortteja. Metalliliitto on tuottanut kansiot työsuojeluvaltuutetuille ja sitä kautta saatu vietyä sitten kamat tietokorttien sisältöä tietysti työpaikkatasolle. Työturvallisuuskeskus jalkauttanut, tiedottanut tietokorteista meidän omissa tilaisuuksissa ja varsinkin sitten alakohtaisissa autoalan ja metallialan nykyään teknologia-alojen työalatoimikunnan hyödyksi. Ja työpaikalla yleisesti sitten käytetty näiden altisteiden tunnistamisessa niin kuin siinä määrin, että käyttöturvallisuustiedotteet eivät kaikkia altisteiden ominaisuuksia meitä tunne, jotka meille työn kuvauksesta erilaisista työprosesseista niin kuin työpaikoille syntyy, niin kuin tässä on kuultu muissakin puheenvuoroissa. Ja mitä sitten? No 2016 nousi ajatus, että Työterveyslaitos ja Työturvallisuuskeskus voisi yhdessä jatkojalostaa ja päivittää sitten tietokortteja ja istuttiin alas niin kuin tapana kuuluu ja piettiin palaverit ja pullakahvien yhteydessä sitten näitä asioita ruvettiin jalostamaan ja päästiin eteenpäin yhteistyösopimukseen. Ja silloin jo ajatus syntyi siitä, että jahka saadaan nämä uunista ulos, niin sitten tämä verkkosivusto siirtyy Työturvallisuuskeskuksen hallinnointiin. Ei poissulje Työterveyslaitoksen roolia tässä mitenkään, vaan edelleen, niin kuin tiedetään, niin siellä äärimmäisen hienosti näitä tämän puolen asioita tulee ja tuotetaan, mutta ajatus siitä, että ehkä työpaikoille niin meidänkin kautta saadaan sitten suoraan näitä vietyä ja kun tehdään meille sitten oma sivusto, jota meillä sitten on tuotettu, niin saadaan sitä jalkautusta sitten sinne arjen tietoisuuteen työpaikoille ja työterveyshuoltojen käyttöön. Tällainen Työturvallisuuskeskuksen toiminta, kun puhutaan hankkeesta, niin tarkoittaa siis sitä, että siellä sitten työalatoimikunnat budjetoivat ja toteuttavat. Ja tässä on suuri kiitos ollut tietysti työalatoimikunnille, teknologia-alojen työalatoimikunnille, teknologiateollisuudelle, insinööriliitolle, ammattiliitto Prolle ja teollisuusliitolle ovat olleet hyvin aktiivisia tässä hankkeessa tietysti mukana alusta asti ja kommentoineet ja yhdessä näitä on tehty. Kun hanketta käynnistettiin, niin mietittiin myös sitä, että mitä uutta, mitä puuttuu, mitä olennaista meillä olisi hyvä tuottaa vuodelle 2018-2019 ja eteenpäin suhteessa siihen, missä oltiin. Teknologia muuttuu, aineet on muuttunut, kemiallisten altisteiden tunnettavuus on parempi. Toisaalta niitä on meillä työmarkkinoilla vielä enemmän kuin 10 vuotta sitten. Ja erilaisista työprosesseista syntyy erilaisia altisteita, joiden tunnistettavuus on tietysti ensiarvoisen tärkeää meidän terveydellisten haittojen säilyttämiseksi. No keneltä me kysytään? No me kysytään niiltä, kenelle me toivotaan tämä työkaluna myös olemaan, eli työterveyshuollon puolelle. Lähdettiin työterveyshoitajien liitolle ja työterveyslääkärien yhdistykselle sitten kyselyä, jossa ensimmäinen kysymys oli se, että tiedättekö, tunnetteko, mitä ovat kamat kortit. Se oli suhteellisen hyvä, se tunnettavuus. Toinen kysymys oli sitten tietysti se, että missä ja minkälaisissa tilanteissa olette käyttäneet ja minkälaista hyötyä olette niistä pitäneet. Ja tietysti myös sitä, että minkälaista sisällön tarvetta, ominaisuutta voisi näiden korttien sisällä olla sitten jatkossa. Kysely oli suhteellisen niin kuin hyvä otana osalta sinällään, että 90 vastaajaa ja 80% 90 työterveyslääkäristä ja hoitajista oli näitä käyttänyt ja otin tuohon vaan, että aika usea niin kuin kommentin sisällä oli, että hyvä tietopaketti, hyvä käytettävyys apuna työpaikkaselvityksissä ja auttaa niin kuin tavallaan tätä tunnistettavuutta.
altisteiden osalta. Enimmäkseen olivat käyttäneitä käyttävät työpaikkaselvityksissä ja kemikaaliriskien tunnistamisessa ja sitten terveystarkastuksessa. Ja varmasti sitten ammattitautiepäilyjenkin torjumisessa ja selvittämisessä sitten suhteessa siihen, että minkälaisia työympäristötiloja sitten tietyissä altisteosissa esiintyy. 72% vastaajista pitivät kamat-tietokortteja erittäin hyödyllisenä, joka on erittäin hyvä tulos. Olemme siitä kovin tyytyväisiä. Ja yhtenä osana tuossa sitten mainittiin just sitä tavallaan hyödynnettävyyttä, että esimerkiksi koulutettava lääkärin perehdyttämisen jakson aikana voisi tämän kaltaisia tietokortteja sitten käyttää. No nyt emme odota työmarkkinoilla tässä 10 vuotta suhteessa siihen, että lyömme kansiot kiinni, vaan tietysti työ jatkuu, jatkuvasti päivitetään jatkossakin näitä kamat-tietokortteja. Tietysti jalkauttaminen, tämä on hyvä tilaisuus. Nyt päästään jalkauttamaan oikein tuonne Espanjaan asti tässä. Me käydään Bilbaon OSHAn virastossa tuossa marraskuussa teknologia-alojen työelätoimikunnan kanssa, ja se on Jarmo sun homma sitten siellä puhun nää Jarmollekin tässä hommia, niin sitten siellä sitten esitellään nämä kortit lontoon kielellä. Toki tämä Kamat-sivusto, johon tuossa pian mennään, niin näette sen, ja se on tuossa ollut näytölläkin, joku ehkä sitä käynyt tuossa kurkkaamassakin, että sen lisäksi, että nämä kortit on siellä, niin siellä on paljon sitten hyödyllistä kemiallista muuta tietopakettia, linkkiä työterveyslaitokselle, linkkiä työhygienian sivustoille ja se tässä kehittyy sitten meidän sisäisesti sitä päivitetään ja tarpeen mukaan sitten tietysti mitä työmarkkinoilla työkaluja ja materiaalia tulee, niin sinne sitten sisälle sivustolle upotellaan. Joo. Katsotaan, saadaanko me tästä suutiakkaasti. Auki tuo sivusto. Eli näkymä. Onpas muuten herkän sormen tämä. Tämä näyttää siis tältä. Eli kamat, mitä? Aha. No sit katsotaan, Bill Gates taidot tallella. Olihan ne. Ei mitään hätää. Joo, kiitos. Oli vähän nopeampi. Kamat tietokortit apuna kemiallisten tekijöiden altistumisen arvioinnissa. Eli tosiaan niin on koottu tietoa autoalan metallialan työtehtävissä yleisemmin esiintyvistä kemiallisista altisteista, altistumisen suuruusluokasta, vaikuttavista tekijöistä, liittyvistä terveysriskeistä ja ammatissa mahdollisesti esiintyvistä työperäisistä sairauksista. Yleensä tämmöisen päivän aikana on jo videoitakin esitelty, onneksi ei ole, koska pian me päästään katsomaan 2 videotakin tästä aiheesta vielä. No nyt sitten, jos mietitään niin kuin siirrettävyyttä työpaikalle lähinnä, niin tietysti se, että tämmöinen orientaatio-osuus, että mitä nämä kortit ovat ennen käyttöönottoa, kun etenet tehtäväkohtaisiin ohjeisiin, mieti, onko kunnossa. Onko käyttöturvatiedotteet, kemikaaliluettelot, onko pakkausmerkinnät olemassa, onko REACH-asetuksen mukaiset, eikö niin, tiedätte. Onko annettu riittävää tietoa kemikaalien vaaroista, onko riskiarviointi ajantasalla. Eli tämä on myös ohjaava tähän kemikaaliriskien hallintaan ja tähän kokonaiskuvaan. Onko tämä yhteinen työpaikka, urakoitsijat, alihankkijat ja yksi erityisryhmä, joka aina pitää miettiä meidän työmarkkinoilla, niin tietysti tämä nuoret työntekijät. Ei voi tietää, jos ei ole opetettu. Monikulttuurisuustekijäkin, annetaanko ulkomaalaiselle työntekijälle myös riittävästi opetusta ja ohjeistusta
sillä ymmärrettävällä kielellä kemikaaliriskien hallintaa, jota hän hallitsee. Riskien hallinnan tehokkuutta voidaan pohtia, onko järjestys, siisteys huolehdittu, onko kohdepoistot riittävät, onko henkilösuojaimet soveltuvia ja niihin käyttötarkoitukseen valittuja, kun työtä tehdään, onko suojaimet säilytetään, huoletaan, vaihdetaan säännöllisesti ja näin. Onko palo, räjähdysvaarat, jätteiden käsittely, tämän kaltaiset kunnossa. Kemikaaliriskien yksi keskeisin, tai kemikaaliriskien hallinnan yksi keskeisin on tietysti tämä työnantajan ja työterveyshuollon hyvä yhteistyö. Onko riittävän työpaikkaselvityksen kattaus huolehdittu, miten nämä työhygieniset biologiset mittaukset on tehty, onko tehty, pitääkö tehdä, selvittää. Ensiapuvalmius. Tänään tuli puheeksi tämä ASA-rekisteri, eikö niin, onko tämä ASA-puoli huolehdittu, jos meillä on syöpävaraisia aineita. Onko jotain oireita, ammattitautiepäilyjä tai jo ihoärsytystä, hengitysärsytystä tai muita terveellisiä haittoja jo ollut näkyvissä ja miten niihin on reagoitu ja puututtu. Ja näin. Eli semmoinen sisältö tuossa sivun alkuun. Ja ensimmäisessä esittelyvideossa kerrotaan, mitä kamat tietokortit ovat. Ja toisessa esitetään kamat tietokorttien sisältö. Ja kiitos Työterveyslaitokselle, jumppasitte hienot videot tässä, niin katsotaan saadaanko ne tästä vielä pyörimään. Kamat. Hyvä sana kuuluu jo, mutta ei riittänyt. Kamat tietokortit ovat auto- ja metallialojen työtehtävien kemiallisen altistumisen tietokortteja. Kortteja voidaan käyttää esimerkiksi työsuojelutoiminnassa, uusien työntekijöiden perehdytyksessä sekä työterveyshuollossa. Tietokorteista saa tietoa työtehtävistä aiheutuvista kemiallisista riskeistä, joita ovat esimerkiksi työssä vapautuvat päästöt. Niille ei ole laadittu käyttöturvallisuustiedotteita. Kamat-tietokorteista saa tietoa riskinhallinnan toimista sekä esimerkiksi henkilön suojainten käytöstä. Lisäksi korteissa on erityisohjeita työterveyshuoltojen käyttöön. Kamat-tietokortit löydät osoitteesta ttk.fi/kamat. Eikö se ollut hienoa? Olisi. Otetaan vielä toinen video. Saadaan, mistäs mä nyt sinne pääsen. Kamat-tietokortit ovat auto- ja metallialojen työtehtävien kemiallisen altistumisen tietokortteja. Kamat-tietokorttien nettisivuilla on yleisiä riskinhallinnan ohjeita, joihin on perehdyttävä ennen tietokorttien käyttöä. Kortit koostuvat seuraavista osioista. Jokaisen tietokortin alussa on tiivistelmä. Työnkuvauksessa kerrotaan, kuinka kyseistä työtä tehdään. Seuraavana tietokorteissa kerrotaan työn kemiallisista riskeistä sekä luetellaan haitalliset altisteet ja niiden vaikutukset terveyteen. Riskinhallinnan osiossa käydään läpi erilaiset riskinhallinnan keinot sekä kerrotaan tarvittavista henkilön suojaimista. Korttien lopuksi on erityisohjeita työterveyshuolloille. Lisäksi korteissa huomioidaan esimerkiksi työn fysikaaliset tai tapaturmariskit. Kamat tietokortit löydät osoitteesta ttk.fi/kamat. Joo. Hyvä. Haluttiin tosiaan tuottaa videot tähän niin kuin osaksi. Tietysti nyt tähän YouTube-kanavilta löytyy ja sen lisäksi löytyy meidän Vimeo-palvelusta tuolta Työterveyskeskuksesta ja näitä voi sitten vapaasti tietysti täältä sitten jakaa ja markkinoida, että kun tietoisuutta saadaan sitten lisää näidenkin osalta. Tietokorttien tekijät oli tosiaan Työterveyskeskuksen teknologia-alojen työalatoimikunta, autoalojen työalatoimikunta ja jatkossa sitten palautetta ja kommentteja niin voidaan ottaa vastaan ja otetaan mielellään vastaan, että siihen meillä löytyy sitten sähköposti kamat@ttl.fi. Ja toivon, että viette kamatkorttien viestiä eteenpäin ja kuten mainitsin, tiedän, että meidän pöydissä on jo ollut keskustelu muidenkin toimialojen osalta, että tavallaan vastaavanlaisia tietokortteja erilaisista
työn kuvauksista ja työmenetelmistä, niin varmaan tässä sitten jatkossakin tulee. Erityiskiitos haluan tässä todeta Reeta-Leena Rissaselle Työterveyslaitokselta ja Milja Koposelle Työterveyslaitokselle ja Kerttuli Harjanne meiltä Työterveyskeskuksesta. Ja tietysti kaikille, ketä on tässä niin ollut mukana. Ei muuta, tässä kamoista. Sen verran vielä pitää kysyä, että minkälainen on seuraava askel kamoissa? No kamat, nyt jalkautetaan niin sanotusti markkinoille, etteikö se ole se aina ensimmäinen sitten asia. Ja nyt sitten meidän järjestöjen ja työterveyskeskuksen ja työterveyslaitoksen kautta niin vielä viedään viestiä eteenpäin. Ja keväällä meillä on jo suunnitteilla sitten ohjausryhmän seuraava kokous, että toki niin kuin, vaikka niin sanotusti hanke päättyy, mutta työ jatkuu. Näin se on. Onko yleisöllä kysyttävää? Ei ole. Kiitoksia, Vesa. Kiitos.